Jälleen Laurila. Upea veivi vielä. Pääsee ampumaan ja Ami Laurila iskee siitä kotijoukkueen 1-0 johtoon, kun 1-5. Riihimäki. Smets katkoo Riihimäen syötön. Nyt on Laurila paljon tilaa. Laurila lähtee veivaamaan vielä. Löytää Salme ja Leevi. Salmi iskee lukemat 2-0, kun 4.57 pelattu lauantai-päivän kamppailua. Upean paineen lyö sinne Milos Mets päätyy. Pallo siitä Laurilalle. Laurila ensin ajattelee, lähteekö veivaamaan. Ei, kyllä minä vielä. Mutta kääntää lopulta pallon takaisin omaan päästä. Laine pitkä avaus suoraan Metsin lapaan. Nyt on Milos Metsillä tilaa ja Milos Mets käyttää tämän tilan hyödyksi ja kiittää tästä Laineen harhasyötöstä. Kotijoukkue siirtyy 3-0 johtoon. Upeasti löytää vielä Mets sieltä. Tässä toivotaan, että Jymmy sinne nyt keksii jotain kuvioita aidas. Rantala laittaa 4-0. Siinä ei mene montaa sekuntia. Siinä ei montaa sekuntia mene edellisestä maalista, kun Väinö Rantala iskee tämän sarjan toisen maalinsa. Upeasta Lauri Airaksen syötä. Vielä tästä viulu puuttuukin. Elmer Ranta vastaa Saarnivoa. Saarnivoa löytää sieltä Kiutu 5-0. Mitä täällä Kurkelassa tapahtuu? 9 sekuntia 3 maalia. Tämä on aivan käsittämätön tahti tällä hetkellä. Saarnivoa aloittaa eteenpäin. Löytää sieltä Joni Kiutu ja Joni Kiutu rankaisee. Ei täällä oikein meinaa enää. Elmer Ranta ja Juono ja Salmi ampuu siitä, kun käydään vielä vierasjoukkueen alivoimaa läpi, niin Salmi ampuu lukemat 6-0. Hyvästä Rantalan levityksestä ja näin vapautuu. Jokiaho hakee Laine. Nyt on Laineella paikka ja Laine laittaa siitä pelin 6-1 ja Jymylle illan tai päivän ensimmäinen maali. Ja tästäkö se kiri sitten lähtisi, kun 15.59 pelattuna oivallus. Juono ja Laine. Enää ei lähde ampumaan, mutta sitten sieltä laittaa miinuskulmasta Luukas Jokiaho pallo Hellgrenin kautta maalia ja Jymy tulee 6-2. Epäonninen tilanne, sinne ei oikein ehdi Hellgren. Toivolan torjunnasta sitten Uutela syvään Kiutulle. Nyt on Lassisella tila. Lassinen löytää Saarnivoa ja Niko Saarnivoa iskee paluuottelussa maaliin. 7-2 lukemat 18.39 pelattuna ja tämä maistuu ja siitä myös kotiyleisö tykkää ja isot aplodit saa. Riihimäki joutuu rikkomaan 20 sekuntia ensimmäistä erän jäljellä. Sieltä Smets hakee takatolpalle palloa Salmelle, mutta se pomppaa siitä Riihimäen kautta epäonnisesti Jymy verkkoon ja näin oma maali siitä kyllä. Smets hakee takatolpalta yksi jätettyä Salmelle. Nyt on Hemminki otettu peliltä pois. Suomi on tullut siihen tilalle ja tätä kun käydään läpi, niin Autio iskee siitä illan toisen maalinsa ja Nurmo Jymy kolmannen maalin, kun 7.29 pelattuna toista erää. Upeasti taistelee Autio kyllä pallon kanssa tuolta kulmauksesta ja pahoittaa. Tuon alun jälkeen sitten Kinanen. Smets levittää Laurilla tilaa ja nythän Laurila sen tekee heti kun siitä pääsee puhumaan, niin tuntuu, että aina Ami Laurila iskee sen, mitä tässä hieman kommentoidaan. Smetsiltä upea poikittaisyöttö ja Laurila laittaa. Miten se on noin helppo? Nyt haetaan sinne hieno kuvio, kun täällä hengitellään vähän liikaa. Elmer Ranta laittaa takatolpille Jokiaho lyö lavan niin sanotusti jäähän ja ohjaa pallon sisään. Olipa hieno maali, hyvin suoraviivainen. 2 syötöllä suoraan tuon. Ampuu siitä suoraan ja sitten menee Kinasen jalan kautta pallo Hellgrenin ohjaa epäonninen osuma kotijoukkueen kannalta ja Jymy tulee yhtäkkiä 4 maalin päähän. Siitä Punkari toimittaa sinne ja epäonnisesti ottaako siitä Kinasen ja on kiikkaa ja näin aukeaa siitä Jokiahon hyvästä syötöstä Laineelle keskustaan paikka ja Jymy on tullut 3 maalin päähän. Upeasti Jokiaho kapteenin elkeen taistelee tuolla kulmauksessa. Laine tekee Juonoja nostaa yksin, nyt ei oikein tukia ole. Okei, sieltä takatolpalta ja mitä minä täällä puhun, onhan siellä tukia, sillä siellä on Luukas Jokiaho takatolpalla, mistä hän sinne hiipii. Tässä kohtaa vielä näytti, että eihän siellä ketään ole tulossa, mutta sieltä vain Luukas Jokiaho ylivoimalla sitten Rantala Laurila Salmi. Siellä Kiuttu, joka iskee pallon maaliin. Ei siinä ehdi kulua kuin 6 sekuntia tätä 5-3, kun Joni Kiuttu iskee takatolpalta pallon Toivolan selän taakse ja Laurila millä oivalluksella.
Lisäksi siinä on Mailoinen kotijoukkojen välissä, nyt jos Mets hakee vielä Laurila ei saa siitä vielä Laurila palloa sisään, vielä kääntää Metsille sitten Lauri Airas, ja mistä se tällä kertaa pomppaa, onko se Lauri Airas vai meneekö se jälleen Nurmo Jymy pelaajista, katsotaan hidastukselta uudestaan, ollaanko sen jälkeen hieman fiksumpia, mutta kotijoukkojen iskee 11 maalia kyllä. Lauri Airas syö ilmasta palloa ja sitten Airakselle siitä. Hyvin pääsee siihen vielä väliin juuri Areksi Airas ja sitten livahtaa Hellgrenin puikoista tämä Riihimäen toimitus, joka ottaa matkalla kimmoketta. Ja Jymy nousee 3 maalin päähän. Tässä näemme Riihimäen pitkä kantti ja ottaa siitä vielä inhottavan osuman Airaksen, Lauri Airaksen mailan kautta. Ja hieman jäi kesken kaikilla tällä kakkoskentäpelaajalla 2 maalia kasassa, mutta nyt iskee Kilponen sieltä viivasta sitten melkoisen pommin tonne alakulmaan ja kotijoukkueen jälleen 4 maalin johtoon. Olipas hieno kuti sieltä Otto Kilposelta. Ollut urheiluruutukamaa, sitten tulee Laine toiseen suuntaan ja Laine ampuu aivan sinne takaa yläkulmaan. Onpa kaunis kuti Emil Laineelta ja vielä sinnittelee Jymy tässä kamppailussa mukana ja se on myös Laineellekin tähän ilta hattutemppu. 3 maalia huutaisi tähän reilu 4 minuuttia nyt Jymylle vielä. Elmeranta hakee sinne ja sieltä tulee ensimmäinen. Laine iskee henkilökohtaisesti illan 4. maalinsa ja Jymy 2 maalin päähän. Kotijoukkueella on kyllä tänään jäänyt toi selusta aivan auki ja suurin osa Jymyn maalista tulee tuolta. Siitä pääsee Riihimäki ampumaan Nurmo Jymy maalin päähän. Siitä pääsee Riihimäki ampumaan Nurmo Jymy maalin päähän. Se yllättävästi aukeaa tuo tilanne jälleen kerran. Täällä yllätytään oikein.